No täällä sä oot, etkä ole mitään ilmoittanut. Siis omin päin tullut tänne studiolle. Millä sä oot tullut? Siis yksin julkisillako? Valtteri, me ollaan sovittu, että jos sä lähet yksin mihinkään, niin sä ilmoitat mulle. Mitä sä nyt sekoilet? Mä oon ihan iso poika jo. No, voi kuule, kyllä minäkin sun ikäisenä niin ajattelin, että on niin iso tyttö ja itsenäinen. Otit sä ne vaihtokalsarit mukaan, mitä laitoin? Okei. Telma Siiberi tässä kohtelee mua nyt ihan niinku sitä 13-vuotiaasta pojankloppia, joka aloitti uudessa päivässä 2010, eli 7 vuotta sitten. Mut monet muutkin meidän uuden päivän nuorista näyttelijöistä on oikeasti aloittanut täällä tosi aikaisin ja kasvanut siis aikuisiksi näiden meidän kameroiden edessä. Tän kerran UP Plus Päkkäri aiheena onkin lapsinäyttelijät. Jee! TV ja elokuvat käyttää paljon nuoria, lapsia ja teinejä, joskus ihan vauvojakin. Uuden päivän nuorin palkattu näyttelijä oli aloittaessaan alle 1 vuoden ikäinen. Minkälaista on lapsinäyttelijän elämä? Siitä UP Plus Päkkärille meidän kanssa saapuu juttelemaan ihastuttavat nuoret tähtemme Ronja Alatalo ja Atte Reunanen! Tervetuloa! Hei, varovasti Hei Atte, onko nyt puhdas olla? On, joo. Right. Sä olit 5. luokalla, siis oikeesti 5, kun sä aloitit uudessa päivässä, eikö vaan? Joo, kyllä. Sä olit oikeesti tosi nuori. Mitä sä muistat niistä ajoista? Herrejestä. Siitä on tosiaan ihan pirun kauan aikaa. Ja se siis silloin, kun se tieto tuli, että pääs sarjaan, niin sehän oli niinku maailman mullistava. Että ei tiennyt edes, että mitä siitä tulee siitä hommasta. Teki vaan mieli kertoa kaikille kavereille heti, että hei, että mä oon päässyt niinku TV-sarjaan ja tällä tavalla noin. Ja se oli hauskaa. Mut sä olit noin innoissa siitä, koska mä muistan, kyllä. Mä olin siis itse 7 ja sain siitä puhelinsoiton yläasteelle kouluun johonkin treeneihin. Ja siis mä en vielä tiennyt, kun ei tiennyt mistä on kyse, niin mä en osannut olla siitä niin innoissaan, miten esimerkiksi mun äiti oli. Mut sä tajusit olla innoissaan. Joo, siis mä olin vaan niinku, siistii, tästä lähtee. Siis mulle itse asiassa isä soitti mulle ja kertoi, että mä oon saanut roolin, mutta me oltiin riidelty just ennen sitä, niin mä vaan okei. Ihan sama, hoidetaan alta pois. Mutta Atte, sä olit siis alun perin koko sarjan nuorin ja me vanhemmat katsottiin sitten vierestä kateellisena, kun sinua kuljetettiin taksilla kotiin ja koulusta ja studiolle ja ruoka tuotiin naama eteen, koska olit nuorin ja se sinulle sallittakoot, mutta miltä tämä paapominen tuntui? No ruoka ei ihan tuotu niinku naaman eteen, et se valitettava pahoittanut siitä. Se joutui itse tekemään, mutta siis tämä taksikyyti juttu, niin kyllähän se siis silloin helpotti todella paljon. Tietenkin kun ei ollut vielä niinku edes liikkunut hirveästi keskusta-alueella esimerkiksi, niin se oli niinku, että sitten tiedettiin justiinsa, että mistä mennään mihinkin aikaan. Niin se oli tosi hyvä periaatteessa, että joku muu huolehti siitä, että pysytään aikataulussa. Mutta kyllä viimeisimpinä sit vuosina, kun olisiko mä ollut jotain 15, kun sitten tää taksikyyti minulta vietiin. Oi. Niin kyllä se oli niinku sitten myöskin niinku hyväkin asia, että pääsin niinku sitten sitäkin kautta itsenäistymään muutakin, että pääsee itse huolehtimaan. Itse kulkee bussilla, mitä niin. Valtteri opettelee tässä. Niin. Ronja, sä oot uuden päivän ihan nyt yksi tuoreimmista kasvoista, mut sä oot tehnyt kuitenkin siis oikeasti kanssa tosi nuoresta asti, mutta etenkin teatteria. Mut sä oot tehnyt alan konkareiden kanssa töitä tosi paljon, niin mikä on ollut semmonen eka oppi, jonka sä oot napannut? Eka oppi. No ehkä se, että kaikki ei ihan siltä, miltä ne näyttää. Että niin kuin siis ihan se, että tavallaan heti mun eka prokkis 2012 se ääni oli se, että mä tein siellä Satu Silvo ja Jukka Leistin kanssa. Niin kuin he oli mun vastanäyttelijöitä, niin siinä kohtaa oli kyllä silleen, että jahas, että aikamoisen niin kuin joukkoon on päässyt. Ja tavallaan se, että en mä ikinä ollut ajatellut, että kuinka paljon vaatii tehdä yhtä musikaalia. Ja ihan niin kuin kaikki semmoinen, että mihin sä katot yleisöön. Niin, ja niin kuin, ihan, en mä ollut miettinyt mitään tollaista. Päästä semmoinen presenssi. Joo, ja tavallaan semmoinen, niin kuin, että ihan kaikki, mitä pitää saada, miltä kaikki asiat pitää saada näyttämään, ja sitten ne ei kuitenkaan
ei ne tapahdu sillä. Niin ihmiset ajattelee, että okei, no se nyt siellä vaan jotain laulaa, sitten biisiä treenataan taputtamalla tälleen joku puoli vuotta. Niin kuin siis silleen, että niin kuin kaikki sellainen on niin kyllä ensimmäinen niin. oppi. Niin, lähdet ihan alusta liikkeelle. Joo, aika isoihin saappaisiin siis kyllä heti alusta no, niin, asti. Hyvä. Mutta niin. siinä sitä oppii parhaiten ja koko ajan oppii siis kaikkea koko ajan ja pitääkin. No mutta miltä tämä teatteri, tanssi, koko tämä ala näyttäytyi lapsen silmin? No ihanalta. Mä olin ihan pikku lapsi karkkikaupassa, kun mä olin ollut vaan balettitanssia ja oltiin aina balettitunnilla, että ole nyt Ronja hiljaa, tanssi ja ole hiljaa. Ja sit se oli ihan niin tavallaan se, että sit sai ja piti tehdä kaikkea samaan aikaan, niin se oli niinku ihan huikeeta. Ja tavallaan se, kuinka suurella palolla ihmiset teki työtänsä, että se on niiden työtä oikeesti ja ne oikeesti rakastaa sitä noin paljon, niin olihan se ihan niinku satu maailma sellainen. Mut vaikka se lapselle noin ihanaa onkin, niin pitää kuitenkin joillekin pitää aina muistuttaa, että muistetaan sun työpaikka, täällä käyttäydytään. Mutta yleensä kun lapsille sen sanoo, niin ne sen myös tajuu. Mutta Atte, mitä fiiliksiä sulle herää nyt? Minkä ikäinen sä oot nyt? 18. 18, niin. Eli et lapsi enää. Mitä fiiliksiä sulle herää, kun sä näet uuden päivän alkuajoista vaikka pätkiä tai kuvia, jolloin sä oot ollut ihan pieni? Lievä ehkä semmonen myötähäpeä. Oskohan oli maailman suloisin pikku. Niin oli se Mari-Mekko paidan. Se on sitä omaa tekemistä, kun katsoo just sillä tavalla. Niin sitä vaan, että mitäköhän mä oon ajatellut tossakin kohtaa, niin kuin, miksi mä oon ilmaissut jonkun asian tollakin tavalla ja tolla tavalla näin. Mutta siis noihän oli hauskoja ja niitä on hauska katsoa justiinsa, missä vaan yksinkertaisesti me leikitään Marian kanssa just jotain niitä häitä tai sitten just jotain hypitään niiltä portailta tai jotain tällaista. Mutta sitten kun menee vähän saatteeseen enemmän tunteiden ilmaisun puolelle, niin sit sieltä tulee aika mielenkiintoisia ratkaisuja, mutta niin. Kyllä niitä on hauskakin katsoa kyllä. Mutta ajattelin, jos ei olisi käynyt niitä läpi, niin eihän niitä osaisi. Niin, kun työn kautta oppii. Ja seuraavaksi me kuullaankin uuden päivän näyttelijöiltä, että millaista on näytellä lapsinäyttelijän kanssa. Nyt mä käyn kysymässä uuden päivän näyttelijöiltä, että millaisia muistoja heillä on lasten kanssa näyttelemisestä. Mä muistan silloin, kun meillä oli se Lasse lapsi tässä sarjassa, niin se oli kauhean vilkas. Sitten kun me käytiin repliikkejä yhtäkkiä, me huomataan, että se Lassen näyttelijä juoksee portaisiin. Niin se oli siis ehkä joku vuoden ikäinen tai tosi nuori ja se lähtee kiipeen niitä portaita. Sitten näyttelijä yleensä saisi laittaa kohtausta poikki, mutta sitten mä vaan juoksin sen perään sinne niin kuin portaisiin, että ei, että älä nyt mene. Se oli aika jännä tilanne. Äiti, voisitko ottaa Väinön syliin? No, lapsinäyttelijät varastaa aina shown, koska ne on järjettömän luonnollisia. Hauskimpia ehkä on ollut Eetun eli Väinön kanssa, kun Väinö oli vähän pienempi. Esimerkiksi silloin, kun oli Janin ja Vilman häät numero 2, niin Väinö huuti kesken herkän tilanteen mulle, että pissa tulee! Tämmönen oli aika kiva tilanne, kun oli hyvin semmoinen hiljainen kohtaus menossa, jossa Vilma ja Jani juttelee ja Eetulle oli sitten ohjaaja sanonut, että kato Eetun, Väinön pitää olla tässä näin, Eetu sun hiljaa ja että kukaan muu ei puhu tässä tilanteessa mitään ja niin sitten hän niin kuin pikkusen tönäsee mua sillä ja mä katon sinne alas, niin hän sanoo kuiskaa mulle sieltä alhaalta, että mulla on pissa eteen. On se kyllä sulla. Vauvanäyttelijät, kun on ihan pieniä, niin ne on ainoita kollegoja, jotka on kakannut mun syliin. Toki niillä on ollut vaipat onneksi. Ja ainakaan nuo vanhemmat kollegat ei ole koskaan tunnustanut. Voi että miten sulosia ja lutusia lapsia ja ihana meidän oma Väinö. Takaisin studioon, ole hyvä Telma. Kiitos Telma. Kiitos Telma. Ainakin meidän näyttelijät on tottunut siihen, että vastanäyttelijät kakkaa syliin. Mutta Atte, vanha UP-konkari, minkälaisia vinkkejä ja neuvoja meidän niin kuin, vanhemmilta kollegoilta sä oot saanut nimenomaan siihen näyttelijän työhön tässä uuden päivän kuvausten aikana? Jaa, niitä on tullut, tai siis ei ole ehkä tullut niinku suoranaista vinkkiä, mutta sitä on justiinsa kuullut ihan sen yleisen keskustelun kautta sitten justiinsa, että millä tavalla jotain voisi niinku ilmaista. Ja totta kai ohjaajakin on siinä ollut erittäin paljon mukana. Ihan vaan ehkä sitä, niinku, että TV-työssä niin pelkkä ajatuskin voi joissain kohtaa riittää. Että niinku ei tarvitsisi niin hirveästi sitten niinku tuoda sitä tunnetta esiin ja näin päin pois.
Mulla oli ainakin tossa vaikeuksia tosi paljon. Joo. Tässä vaiheessa. TV on ajatus. Näin on. Mut Ronja, kun säkin oot lapsena jo päässyt näyttelemään tai tekemään töitä aikuisten kanssa ja ihan tosissaan, niin miten nämä kokemukset on muokannut sua siihen, mitä sä oot nyt näin nuorena aikuisena? No aika epätavallisen nuoruudenhan mä oon periaatteessa elänyt noitten kaikkien töiden ohella ja silleen voi sanoa, että on ehkä uhrannut jotain asioita, mutta toisaalta mä oon elänyt mun unelmaa koko ton ajan, joten mitään en kyllä silleen kadu. Ja tuohan se niinku on ihan todella etuoikeutetussa asemassa siis tämmöisessä, kun mä oon päässyt oikeasti tekemään ja näkeen ja kokeen ja tutustuun ihmisiin ja tavallaan kuullut niitä tarinoita ja ajatuksia, mitä niiltä ihmisiltä ja taiteilijoilta tulee. Mutta ehkä silleen näyttelijän työllisesti just se, että kun lapsena oli vaan niin luonnollinen, sä vaan teit sen miltä tuntui, sä katsoit mitä se sanoo se hahmo ja sit sä vaan olit se hahmo ja sanoit, tai siis niinku se, että sä ajatellut mitään, sä vaan niinku olit se luonnollinen, tavallaan nyt tiedostaa niin paljon kaikkea just sitä, että tavallaan mitä sä ajattelet. Ja niin se on, niinku, se on ehkä se ratkaiseva ero lapsen ja aikuisen näyttelijän välillä, että lapsi on vaan luonnollinen ja söpö ja kiva. Ja lapsi vaan leikki. Se on vähän niin kuin roolileikki. Niin. Ja tavallaan aikuisnäyttelijä taas miettii ja tiedostaa tosi paljon enemmän. Että se on ehkä silleen tärkeä. Mutta sä vähän tossa siitä puhuit, että sä oot ollut etuoikeutettu ja kiitollisuus on varmaan, niin kuin varmaan meillä kaikilla niin kuin päällimmäisenä. Mutta se lapsinäyttelijän osa ei kuitenkaan ole ihan helppo eikä tehtävä, koska siis kaiken sen ihanuuden rinnalla se tuo myös paljon niin kuin uhrattavaa, jos niin voi sanoa, on poissaoloja koulusta, tulee esimerkiksi tämmöisen ison TV-tuotannon myötä julkisuutta ja muuta. Niin Atte, koet sä, että sua olisi ikinä harmittanut mikään sun lapsinäyttelijätaustassa? Kyllähän sitä joissain hetkissä aina ajattelee, että olisi ollut siistiä lähteä kavereiden kanssa johonkin just viettään yhdessä aikaa tai näin päin pois, just niin kuin yläasteaikana. Ja just sitä, että olisi ollut myöskin koulussa, niin ehkä olisi voinut oppiakin jonkun asian paremmin kertaa sitten, niin kun ei olisi niin paljon itsellä duunia tehtävänä siinä. Mutta nyt niin kuin lukioaikana, niin nyt sitä on sitten osannut tai niin kuin enemmän saanut järjesteltyä asioita sillä tavalla, että myöskin löytyy sit sitä aikaa hengata niin kuin justiinsa kavereiden kanssa ja saadaan vähän niin kuin sitä, mitä on ehkä joskus yläasteella menettänyt sitä rämäpäisyyttä, niin sitten nyt en saanut sitä tuotua päkkiä. No entä Ronja, koet sä, että sun olisi niin kuin harmittanut mikään niistä, kun sä oot antanut paljon itsestäsi ja ajastasi ja lapsuudestasi tälle työlle? No on se aina antanut enemmän kuin se on ottanut, että mä itse koen kuitenkin, että nämä asiat on niitä, mistä mä hengitän ja tavallaan, että en mä silleen ole mitään menettänyt, mä oon aina saanut jotain enemmän. Että tietysti kyllä mä välillä mietin sitä, että voi kun olisi niin kuin koulussa, mutta toisaalta aina kun mä menen sinne kouluun, niin hirveän kivaa siellä on, että tavallaan en mä ole missään kohtaa miettinyt, että esimerkiksi koulun tai tämmöisten muiden velvollisuuksien ja yhteiskunnallisten juttujen takia mä joutuisin niin kuin, tai sanoisin ei. Tämmöisille asioille. Pakko muuten kysyä yksi juttu, koska mä ainakin siis lukioajoissa mä huomasin se, että kun lukiossahan muodostuu se porukka ja niin kuin semmoinen joku oma yhteisö, niin mä olin siinä vaiheessa ainakin itse tosi paljon pois ja mä vähän niin kuin tipuin siitä porukasta. Mulla oli niitä läheisiä ihmisiä, mutta ei ollut niin kuin osa sitä arkea. Mutta ootteko te päässyt? Te ainakin olette ilmeisesti koulussa tosi hyvät frendit. Joo, ja siis, joo, kyllä ja sitten niin. Oliko tämä kiusallinen kysymys? Meillä on tosi hyvä porukka justiinsa koulussa. Tai no, ei sitä nyt voi niinku sillä lailla, että porukka. Kaikki menee vähän niinku omiaan ja sitten joskus välillä kokoonnutaan. Mutta niin se on samanhenkisiä ihmisiä. Niin samanhenkisiä ihmisiä tietää, missä me ollaan ja niin kuin silleen, tavallaan, että se ei ole vähän silleen, että missä nyt koko ajan luuraa eikä ne ikinä ole koulut. Niin tavallaan ne... Sitä on enemmän tullut vähän niin kuin läppäkin. Niin on, sitä on enemmänkin ehkä tullut vähän niin kuin vitsi. Mutta kyllä se... Kiusata olisi teitä. Tässä tullaan kuraattori. Ei, mutta tavallaan, siis totta kai kyllähän se nyt vähän verottaa sosiaalisuudesta ja niin kuin kyllä siellä varmasti jostain jää, paitsi kun siellä ei ole. Mutta tavallaan sitten meillä on toisaalta ihan sikahyvä porukka täällä, siis kavereita. Ja kyllä sit ne kaverit on mulla esimerkiksi aina itsellä ollut silleen, niissä paikoissa, missä mä itse pyörin. Että ei mun ole sellaista osa-aluetta muu elämä, missä mä hengaan tuolla grilleillä keskustassa ja on silleen, moi, kuka sä oot? Että niinku tavallaan ne tulee töistä ja koulusta ja harrastuksista ja tavallaan. Ja siellä on niitä samanhenkisiä ihmisiä, jotka ymmärtää. Mutta te käytte molemmat nyt vielä lukiota, niin miten te yhdistätte nämä kaikki? Että kärsiikö teidän koulumenestys? Ei kai kärsi. No,
Mulla ei kyllä silleen kärsi, koska mä oon aina tykännyt opiskella. Siis me halutaan hirveän nähdä nyt todistukset. Onko käytös erinomainen? Sitä nyt ei onneksi lukiossa enää. Mutta siis vaihtelevalla menestyksellä. Mut siis, riippuu aineestakin justiinsa. Mutta kyllä mulla on ainakin mottona, että mä teen parhaani siinä tilanteessa. Joo. Siis joskus kemiasta tulee kutonen ja joskus tulee kymppien, mutta siis mä teen sen, mitä mä siinä hetkessä pystyn, ja sen on pakko riittää mulle. Joo. Ja en mä sitä kellekään mulle teekään sitä koulua kuin itselle. Niin, nimenomaan. Että kyllä niinku, kunhan mä oon niinku itse tyytyväinen, mä oon niin hirveän utelias, että kyllä mä sille haluan myös oppia. Mutta ei sitä ihan, en mä, esimerkiksi kun tuossa kohta tulee ne ylioppilaskirjoitukset, niin mä teen siellä oikeasti parhaani. Mutta teistä molemmista huokuu se, että te olette ehkä oikealla alalla ja että te oikeasti haluatte tehdä tätä tästä eteenpäinkin. Onko mä oikeassa? Kyllä. No, mutta mitä jos te ette haluaisi näyttelijöiksi, niin mikä sitten olisi semmoinen, mikä teistä tulisi? Mulla on siis hyvä, kun voisikin valita. Siis silleen, että mulla on ihan hirveästi, mikä kiinnostaa. Ja mä toivon, että mä en tuu tekemäänkään elämässäni vaan niinku yhtä ammattia. Tai mä haluaisin pystyä tekemään tosi monta. Ja sitten näyttelijänä, jos vois näytellä sit kaikki mahdollisia, niin, mitä haluaa. Niin, joo, tää on niinku hyvä. Joo. Niin sit mä voisin niinku olla, mutta siis halusin olla pienenä laulava lääkäri. Mutta tällä hetkellä se ei kyllä ehkä ole mun ihan intresseissä. Mutta joku esiintyvä taiteilija varmasti. Mua kiinnostaa hirveästi toimittajan työt. Opettaja periaatteessa. Siis tuottaminen, siis kaikki mahdollinen, siis organisointi on toisaalta yksi osa mua ja siis ihan hirveästi kaikki, mutta mä uskon, että on vielä sellaisia ammatteja, mistä mä en edes vielä tiedä, mitkä mulla on elämä vienyt niin erikoisia teitä just sinne, missä mun koko ajan kuuluukin olla, niin tavallaan mä kyllä luotan siihen, että tapahtuu oikein. Nyt kun te Atte ja Ronja katsotte itteenne taaksepäin tota omaa polkuanne itseenne siellä lapsena ja laitatte siihen rinnalle nyt jonkun lapsen, joka vaikka tällä hetkellä tekee lapsinäyttelijän töitä tai tulee päätymään lapsinäyttelijäksi. Mitkä on ne neuvot, jotka te nyt antaisitte nuorina aikuisilla teille itsellenne tai sitten sille toiselle lapselle, joka tähän samaan työhön tähtää? Totu pettymyksiin. Toi on, toi on oikein. Siitä on niin kuin, siis se on, muistan kun hain pienenä lapsena Sound of Musiciin Tampere-taloon. Mäkin hain. Olihan se aika kova paikka, kun ei päässykään mukaan. Toi on totta. Että siihen täytyy vaan tottua ja sitten ihan semmoinen ajattelutapa, että jos johonkin haetaan jotain, niin ne hakee juuri siihen rooliin sopivaa, että niin, ei parasta. Mutta toi on kautta linjan, siis ihan niin, jatkossakin, että ammatti on sitä, että sä haet töitä. Niin se on suurin se osa on aina, että ei kiitos. Joo, ei kiitos. Mm-hmm. 10 ei, niin saat yhden joon. Siis silleen, niin kuin, että et mä itse ehkä sanoisin, että et muistaa nauttia ja ottaa ihan kaiken irti niistä hyvistä hetkistä, koska tässä on paljon paljon hyvää, mutta tämä on oikeasti työtä, että tätä pitää myös tehdä silleen vakavissaan. Ja siis, että tekee mutta rennosti. Rennosti, mutta ei tämä niinku mitään pelkkää leikkimistä ole. Niin. Että onhan se niinku tavallaan vaatii sellaista tietynlaista kypsyyttä kuitenkin myös, että niinku tavallaan tekee tosissaan, mutta ei totisesti. Ei muista pettymyksiä. Ei se elämä sillä tavalla kulje, että aina on kivaa. Nonni, hei kuule, nytten te pääsette näyttämään kyntenne ja kaiken, mitä te olette tästä näyttelijän työstä oppineet. Ja nyt, niin kuin sanoitte, ottakaa kaikki irti, koska tämä on meidän viimeinen kerta UP Plus Päkkärillä, kun tätä lajia harjoitetaan. Oh. Kyseessä on siis kuukauden kohtaus, joka seuraavaksi tullaan näkemään. Kohtauksessa on siis Ristiäiset, jossa on Jani ja Väinö, jotka esittää kappaleen tälle pienelle ristittävälle kastettavalle. Ja Ronja, sä pääset olemaan Jani, Atte, sä oot Väinö. Voi, olkaa hyvä. Maailma on niin lavea, pikku haula. Siinä on monta loukkaa, pikku oula. Tampurini soolo, yes. Woo, hyvä Väinö, yes. Tiet on siinä mutkaiset, pikku oula. Katso minkä valitset, pikku oula. Enkeli kun kanssas käy, pikku oula. Eipä kyitä tielläs näy, pikku oula. Missä viihdyt parhaimmin, pikku oula. Koti kaikkein kallein, pikku oula. Kuulostaa, että mun laulaminen tauta.
Ei, jos siinä oli vähän vaikka champagnea kilisellä. Bravo, kattokaa mitä mulla on täällä. Kolmassa sä valita ensin. Mä sä valitan eka. Mä otan tän pinkin. Ja sitten mikä sopii mulle? Te ootte ollu niin reippaita, että saatte valita. Ei, kun se sopii mulle. No mä otan sitten. Noin. Toi sopii sun verran. Saatte avata. Yes. Hei, olkaa hyvä. Kiitos, kun tulitte tänne meidän vieraaksi Bäkkärille. Kiitos. Tämä oli paras osuus, koska mä katoin näitä tuossa vähän silleen kutsuvasti. Niin, mä huomasin. Yleensä nämä on vaan rekvisiittaa, mutta tällä kertaa ei. Ensi kerran UB Plus Bäkkärissä me päästään kuulemaan näyttelijöiden kesäsuunnitelmista. Joku ehkä vähän kuopsuttaa kasvimaata, osa tekee mitä haluaa. Niin, ja osa painaa kuule koko kesän kesäteatterissa. Mm-hmm. Ja osa herää edelleen 5.30 tuttuun tapaan maskiin, kunnes tajuaa, ettei kuule kuvatakaan kesällä uutta päivää. Näin on. Joo, me tullaan kuulemaan myös näyttelijöiden parhaista kesätöistä, eli ensi kerralla siis vähän rusketusta ruhoon ja aurinkolasit päähän. Heippa hei! Moikka! Valtteri, et saa vielä, sen pitää pestä hampaa.